Moikka kaikille, se olisi Tuli, LSMSP täällä taas. Tääkin joulukalenteri meinas katu siihen, kun on niin paljon läksyjä. Ja niille ihmisille, jotka ei tiedä, niin mä kirjoitan sen tahallaan lahan avausvideo, koska käykää katsoa mun aiemmat lahan avausvideot, jos mä selitän siellä, mutta se on vähän niinku vitsi mun kanavalla. Ja mulle on tullut paljon uusia lahjoja. Kiva. Tai tavallaan se ei oo kiva, kun pitäis nääkin kaikki avata tässä kalenterissa. Otetaan vaikka Coolpinialta aluks pari lahjaa. Kiitos, ihanat korvat, mut Cool, mä en sun profiili, anteeksi, nyt vaan enää näytä. Kun sä oot antanut niin paljon lahjoja. Niin, sori. Näytin kahdessa edellisessä videossa. Ja en ois ikin uskonut, että se on tätä, mut ois kiva, jos tykäisitte näistä videoista. Hehe. Joo, älkää huoliko, kyllä me avataan muidenkin lahjoja. Kukulpin ja Alisan. Tätä on vielä yksi tosta. Noin niin. Saa tätäkin lahjavyöryä pienemmäksi. Tossa noin. Joo, se vähän lahjoja anto. Sitten olisi Duck 22. Jee, onks tää DP-tase? Mä en nimittäin tiiä. En oo perehtynyt näihin asioihin niin paljon. Ja kiitos paljon lahjanantajille. Oon pahoillani, jos just sun lahja ei avata videossa. Mä yritän kumminkin. Tässä on Duck 22. Sitten on. Oiskohan paikkaa. Charlie 55 tikkalinami. Kiitos! Kiva laha. Hehe. Kommentteja on sit turha tulla valittaa, että mä lausun tai sanon sen lahajutun väärin. Koska mä lausun sen yksinkertaisesti, miten mua sattuu huvittaa. Joskus se on laha ja joskus se on laha. Ootakaa hetki. Joo, menin tonne uudelleen, mutta sitten on Starshi. Kiitos! Tää oli viime vuoden sate jutuissa. Kiitos paljon. Jee. Pakko nyt on tykätä, koska mainostus on kiva. Kyllähän tekin haluaisitte, että joku mainostaisi teitä. Sitten on Lottanea taas. Mä en muista, oliko tämän viime videossa. Otetaan toi nyt tosta. Kiitos. Ihanaa, mä en muista, oliko tää siinä Harry Potter-teemassa. Tässä on Lottanean tyyppi. Se on kiva, kun mä en ikinä laita, kun mä kuvaan näitä joulukalenteri, niin porukka ja mä alas pämmää vaan lahjoi. Sitten on XXX, Jenna XXXX. Kiitos! Sä se tatuointi.
tässä olet sinä. Sitten avataan vielä yksi lahja. Ja se saa kunnian olla. Pienellä ansu. Pienellä ansku ykkönen. Ihana! Jos tällaisia mä rakastan. Älkää antako lisää lahjoja, muuten mä en saa näitä ikinä avattua. Kiitos kaikille lahjan antaneille. Tässä tilaa kanavaa, tykkää videosta ja moikka nyt vaan.